Korpi Forest ja taukotorstai taas, tervehys. Sellaisilla ajatuksilla tänään, tuossa kuuntelen semmoista kirjaa kuin Uuvuksissa, Liisa Uusitalo Arolan kirjoittamaa. Siinä taas tästä niin kuin unen palauttavasta niin kuin merkityksestä oli niin kuin muutama ajatus. Ja siinä eritoten nousi tämä, että vaikka me tietää, että se uni on se tärkein palauttava elementti, niin hän toi juuri esille sen, että 95% tästä meidän palautumisesta tapahtuu unen aikana. Ja vaikka me täällä Korpi Forestista keskitytään hyvin paljon tähän työpäivän aikaiseen niin kuin palautumiseen, niin on hyvä muistaa edelleen tämä unen tärkeys, mutta myös se, että tämä työpäivän aikaisen aikainen niin kuin palautuminen vaikuttaa myös siihen uneen. Eli sulla on mitä enemmän tai laadukkaampaa palautumista sulla on siellä niin kuin työpäivän aikana, niin sen todennäköisemmin sulla on mahdollisuus saada myös loistavat yöunet. Eli palaudutaanpas päivälläkin. Taukotorstai kiittää. Moikka.